Lomailimme vuonna 2007 Suomen Lapissa. Sattumalta siellä lomaili myös savannihaikara ensimmäistä kertaa koko Suomessa. Saimme tiedon, että Pekkalantieltä Rovaniemen maalaiskunnasta löytyisi uusi haikaralaji. Laitoimme tuurilla navigaattoriin Pekkalantie 2. Pekkalantie 2 kohdalla silloinen navigaattoriääni Pertti Salovaara sanoi tapansa mukaan kohteeseen saavuttaessa: "Se on siinä." Ja totta vieköön, siinä se oli. Samani haikara nenämme edessä pellolla ruokailemassa. Se on savanni haikara, johon törmäsimme aivan justiin äsken. Just sattumalta oikeaan osoitteeseen tultiin. Tässä ensimmäiset peukutukset tälle löydölle. Video on kuvattu vanhalla nauhalaitteella ikkunan läpi, mutta kyllä tuosta lajin erottaa. Toinen mahdollinen olisi kyllä mustahaikara. Ensiarviot tuosta kyseisestä videon linnusta olivatkin mustahaikara-epäilyjä. Mustahaikara on aiemmin ollutkin Suomessa jopa pesimälaji. Nopeasti harrastajat kuitenkin totesivat lajin savannihaikaraksi. Savannihaikara elelee Afrikassa savannialueella, joten matkaa tänne olisi kertynyt lujasti. Savannihaikara on tavallinen tarhalintu Euroopassa, ja ilmeistä onkin, että tämä yksilö olisikin näiltä tarhoilta peräisin, eli luokiteltaisiin Suomessa tarhakarkuriksi. Myöhemmin Suomen rariteettikomitea asian sitten vahvistikin. Ja kun Lapissa kerran ollaan, niin pitäähän näitäkin elukoita esitellä.